Ja jos ne asiat vaan kiehuu päässä, niin ne menee niin onnettomaan solmuun, että on hyvin vaikea ymmärtää edes itseään. Eläminen motivoi kyllä kirjoittamaan. Kyllä, niin outoa kuin se toisaalta onkin, niin tuntuu, että syitä löytyy. Mutta ei niitä oikeastaan löydä muuten kuin elämää elämällä. Sirkka Turkka on sanonut tosi hienosti, että taide on elämän sivutuote. Siitä mun mielestä on kysymys. Onnenpäivät tulevat sarjatulella. Tarvitsee vain saada olla rauhassa. Nukkua, jos nukuttaa, taikka valvoa pari päivää putkeen huoli horteessa. Tehdä jotain toimia vimman vallassa, vaikkei niistä koskaan saakaan palkkoja. Elukoiden keskellä, naisen varassa, silti pystypäin ja kaiken herrana. Viikkokaudet vierikööt vailla vaateita, onnenpäivät tulevat sarjatulella.